Tunturi Radio. Tunturi Radio. Ikigai. Levy on nyt julkaistu. Mitkä on fiilikset 2 tunnin soitannan jälkeen? Ja sanotaan viimeisimmän tiedon mukaan 1300 suoratoistoa. Fiilikset ovat erittäin hyvät. Väsyneet, kaikkensa antanut, mutta onnellinen. Tästä se lähtee. Kyllä. Milloin Euroopan kiertue toivon mukaan? Toivon mukaan jo ensi kesänä, että Ruottiin on haettu festareille ja Kroatia on haettu festareille, että ei muuta kuin odotellaan. Mitäs kiinnostaako Berliini, kesäinen Berliini? Miksi ei? Olisihan se siisti Race-planeetissa käydä reivaamassa rekaa kyydissä, mutta me uskon, että siihen saattaa vielä mennä joku vuosi, mutta jonain päivänä. Yeah.